Moikka! Ja nyt mä ajattelin hypätä maastareita tämän mun oman hausen Donnan kanssa. Ja tuollahan näkyy 2 maastaria, niin mä ajattelin tänään hypätä tällaisen, mitä me tehdään yleensä jos me ollaan maastossa. Niin me nyt hypätään näitä maastareita, niin te saatte myös nähdä meidän näin maastoradan. Ja noi sivuäänet johtuu, koska täällä on vähän jotain remonttia tuolla vähän kauempana, niin ne kuuluu tänne asti. Niin siksi varmaan Donna vähän pelleilee, niin joo, aloitetaan. Kun tästä meidän lähtöpaikassa lähdetään, tässä on tällainen tukkieste, tai en minä tiedä mitä este tämä on. Niin on tällainen este. Siitä mennään vähän matkaa. Ja tullaan tällaiselle esteelle. Tämä on kivieste. Ja tässä on paljon kiviesteitä, koska täältä löytyy paljon kiviä, niin siksi täällä on paljon kiviesteitä. Ja siihen heti perään tulee tällainen tukki, tällainen hieno este. Siitä kaarataan tällaiselle vähän isommalle esteelle. Tässä on ensin tällainen alastulojuttu. Sitten on toi tukki ja ei mennä tonne, koska siitä tulisi vielä kirkka. Siitä entäisin tällainen tukkieste. Siitä nostaisin tällaiselle taas tukkieste tai tällaiset kiviesteelle. Tässä on lämäki. Siitä kaadetaan alas. Ja tossa on tollanen este. Tässä on siis kuoppa. Ja sitten pitää hevoset hypätä yli. Ja siitä mennään tällaista tällaista polkua pitkin tällaista. Ja sitten tulee vaikea este, eli heinäeste. En tiedä miten tämä heinäeste on tehty. Tai miksi se on esteellä radalla ja silti. Ja siitä mennään tällainen kivieste. Ja sitten tullaan tukkiesteelle. Ja sitten ollaan taas lähtöpaikassa. Ja siksi tässä on vähän tällaisia pausseja, koska tää on niin pitkä rata. Muuten pahoittelut siitä, että mun jalat näkyy, koska on vähän vaikeampaa. Anteeksi, jos tää oli aika huono, mutta mä vasta harjoittelen tekemään näitä videoita, mutta toivottavasti tykkäsitte ja jos haluatte tilata tämän kanavan, niin tilatkaa se tosta ihme jutusta ja laittakaa kello päälle, eihän ne ilmoitukset sieltä itsestään tule, niin laittakaa se kello päälle ja ei haittaa jos ette tilaa, koska se on vaan kivaa tehdä videoita. Ja mä vasta harjoittelen tekemään näitä videoita. Mutta mä sanon nyt vaan, että moikka!